Oikein hyvää iltaa meidänkin puolesta. Mukava olla jälleen täällä. Oikein mukavaa, että olette tullut paikalle. Me soitellaan tosiaan hengellisiä klassikkoja tällaisilla tuoreilla sovituksilla. Ja tämä seuraava kappale on nimeltään Jeesuksesta laulan. Oli niin paljon sanattavaa ja puhuttavaa, että tässä saadaan nyt vaan muutamaan sanahan jäämään tämä
mitään halua sanoa, mutta tämän kokouksen alkuun luen täältä Johanneksen evankeliumista 3. luvusta, kun siellä oli sen niminen kuin Nikodemus, hallitusmiehiä ja juutalaisten hallitusmiehiä. Hän tuli Jeesuksen tykö yöllä ja sanoi hänelle, rappi, me tiedämme, että sinun opettajaksi tuleminen on Jumalasta, sillä ei kukaan voi tehdä niitä tunnustekoja, joita sinä teet, ellei Jumala ole hänen kanssaan. Eli hän oli todella kiinni otettu ja oli pannut merkille näitä asioita, että Jeesus oli tehnyt näitä tunnustekoja ja oli tehnyt ihmisten keskellä hyvää ja vapauttanut ihmisiä synnin kahleista ja monet sairaat ja pitalliset olivat saaneet kohdata Jeesuksen. Mutta hänellä oli se suuri sama vika kuin meillä ihmisillä tahtoo olla, että me häpeämme, niin me joudumme sitten yöllä tulemaan Jeesuksen tykö. Tämä se on se este, joka on esteenä meille monesti uskoon tulolla, että me häpeämme. Sitten ei kukaan käy, kun sitten kun tässä jatketaan, jos tapahtuu tämä uudesti syntyminen ja Jumala kastaa pyhällä hengellä, niin sitten me emme enää häpeä. Sitten meitä ei enää pysäytä mikään. Ja tämä on minun sanoma tästä eteenpäin, kun Jeesus vasta sanoi hänelle, totisesti, totisesti minä sanon sinulle, joka ei synny uudesti ylhäältä, se ei voi nähdä Jumalan valtakuntaa. Tämä asia on syöpynyt minun sisäiseen sydämeen ja henkeen sieltä lapsuudesta, nuoruudesta, että minä kaipasin silloin päästä taivaan kotiin. Sitten kun menetin sen lapsen puhtauden ja sen uskon, mitä oli siellä lapsuuden korissa saanut kokia tuntia, niin menetin sen. Mutta kiitos Jumalalle, että Jumala pelasti vaimoni ja hän rupesi rukoilemaan ja meidän kotiin tuli Jumalan henki. Henki, joka rupesi puhuttelemaan minua ja osoittamaan ja näyttämään, että Esko, sinä mennä karotukseen, matkalla karotukseen. Minä koitin turvata siihen uskoon, mitä mulla oli lapsuudet, mutta siihen oli tullut synti, oli synteihin ja rikoksiin kuollut. Niin Nikodemus sanoi hänelle, kuinka voi ihminen vanhana syntyä, ei hän voi jälleen mennä äitinsä kohtuun ja syntyä. Jeesus vastasi, totisesti, totisesti minä sanon sinulle, jos joku on synnyn verestä ja hengestä, ei hän voi päästä sisälle Jumalan valtakuntaan. Eli tarvitaan Jumalan sanan ja pyhän hengen osallisuus. Ja kun sana sanoo, että usko tulee kuulemisesta, kuuleminen Kristuksen sanan kautta. Kun olin evankeliumiskokouksessa ja kuuntelin evankelista Valkaman saarnaa evankeliumista, ja hän toi synnin syntinä ja sanoi, että tällä hetkellä eivät peri Jumalan valtakuntaa. Niin minun pääni painuu alas, että minä olen matkalla karotukseen. Mutta hän evankelista jatkoi, että Jeesus, Jumalan poika, on kantanut sinunkin syntisi, sinunkin sairautet, ja on isän edessä sovittanut ne. Ja tulemalla Jeesuksen tyköön ja antamaan elämäsi Jeesukselle, sinä pelastut ja sinä saat iankaikkisen elämän. Sinun nimesi kirjoitetaan elämän kirjoin. Ajatelkaa. Me, jotka olemme pois poikenneet, olemme Jumalan kirkkautta vaille ihmiset, niin Jumala on valmistanut meille pelastuksen Jeesuksessa, Kristuksessa, Jumalan pojassa. Eli että me Jumalan sanan ja hengen kautta voimme uudesti syntyä. Usko tulee kuulemisesta. Jos sinä uskot tänä iltana tämän sanoman ja tämän evankeliumin, mitä tulee tänä iltana kuulemaan, ja sinä haluat ottaa vastaan Jeesuksen, tänä iltana se on mahdollista. Tänä iltana se on mahdollista. Jeesuksen nimessä ja veressä rukoilla ja julistetaan sinun syntisi anteeksi. Sitä käy niin kuin minä, että minä rupesin kiittelemään Jeesusta. Vai voi uskon, että onko se mahdollista? Ehte millä. Viikon päästä meni sitten Ylivainion Niilon kokoukseen, jossa minä pyysin uskon vahvistusta. Niin Niilohan sanoi, onko sinä ensiksi uskossakaan? Nahaisin vielä tupakin. Mä sanoin, kyllä mä viikko sitten annoin elämäni Jeesukselle.
siinä koki, kun hän rukoili sitten minun puolesta. Toiset oli kaatunut näin, niin minä nostin kädet ylhäällä ja rupesin hyppimään, että kiitos Jeesus, kiitos Jeesus. Tuossa kopeossa tapahtui se ihme, että verta vuotava vatsahaava parani. Ja siitä lähtien olen saanut iloita ja riemuita ja kokia, kuinka Jumala on armahtanut ja auttanut, antanut yhä uudelleen ja uudelleen voimaa kestää nämä koitukset ja ahdistuksessa. Tulee niin voimakkaasti tuossa mieleen, kun näin tuon Eskolan Olavi, joka sinne Jumala antoi ne Kokkolaan ja sinne puhkesi sellainen herätys, että se oli aivan mahdotonta. 350 tuli 10 vuoden aikaan uskos. Ei se ollut minun osuutta, mutta Olavia Jumala käytti siellä. Nyt jos sinä olet täällä ja sä koet, että sä oot tällaisessa härässä, niin sä huudat, että Jeesus auta, pelasta, anna minun syntini anteeksi, niin sinä saat kokia pelastuksen. Pyytäisinkö Olavi veliä tähän rukoilemaan ja sanomaan jonkun sanan meille Olavi on muuten syyllinen tähän kaustiseen työhönkin. Hän vahvisti tämän, että tämä on Herrasta, kun tultiin Jokinivan kiinteistöä katsomaan. 80 lukuako se oli. Mutta työtä on tehty. Eskolta voi odottaa aina pieniä yllätyksiä. Joku on sanonut, että meillä on tänä päivänä paljon syntiä, mutta vähän synnin tuntoa. Mutta missä on synnin tuntoa, niin kiitos Jumalalle, siellä on armoa lähellä. Kiitos Jumalalle, tänään me olemme täällä hyvällä paikalla. Jeesus on täällä meidän kanssamme ja kun sana tulee sinua kohde, kun siihen tartut, niin sinä pelastut. Kiitos Herra, että saamme tänään armon iltana olla täällä ja me kiitämme, että sinä itse olet paikalla. Ja sen tähden me olemme tulleetkin tänne, emme kenenkään muun tähden, Herra, vaan sen tähden, että sinä ja me voisimme kohdata toisemme ja sinä olisit meille vastaus meidän sairauksiimme, synteihimme, elämän tilanteisiimme. Kiitos Jeesus ja sen tähden me rukoilemme, voitele sellaisella pyhän henkesi läsnäolosella koko tämä tilaisuus loppuun asti niin, että olet niin lähellä, että heikko uskoisinkin voi uskoa sinuun, koska sinä olet paikalla. Kiitos Herra, että saamme jättää tämän hyvin käsiisi ja pyhän hengen johdatukseen Jeesuksen nimessä. Aamen. Nautin rauhaa.
Rauhaa kaikille. Minä olen Tauno Leskelä ja tämä baptistin seurakunta on ollut 20 vuotta mun kotiseurakunta. Ja mä kerron yhden tapahtuman muutama vuosi taaksepäin, niin tuli mulle semmoinen niin kuin hengellinen väsy, että tuntui, että ei jaksa lähteä kokouksiin, eikä kiinnosta, että tuntuu, että mä tiedän kaikki jo, mitä Raamatussa on kirjoitettu ja sanottu. Ja mä vakavasti päätin, että mä otan vähän etäisyyttä. Ja sitten tuli se tiistai-ilta, milloin meillä oli aina rukouskokous. Ja mä tiistai-aamunakin vielä olin sitä mieltä, että tänä iltana mä en lähde kokoukseen. Ja tuli sitten iltapäivä ja meidän pastori soitti Petri Nurminen, että tänä iltana on pieni probleema, että meille tulee Venäjältä 5 hengen evankeliryhmä tuolta Paikkanjärven tuntumasta jostakin erittäin kaukaa. Että mä sanoin Petrille, että älä murehi, että katsotaan illalla mitä tehdään. Siihen puhelinsoittoon nämä kaikki mun omat mielipiteet, niin Jumala otti pois ne aivan yhtäkkiä ja vaimon kanssa mentiin illalla rukouskokoukseen ja siellä on nämä venäläisryhmä ja me vaimon kanssa meille 3 henkiä majoitettiin ja ne 2 sitten saatiin johonkin muuhalle. Ja tuli vielä sitten semmoinen koetus mulle, kun vaimon piti keskiviikkoaamuna mennä 6 aikaa töihin ja mä jäin näiden vieraiden kanssa ja ei siinä mitään. Mä osasin laittaa niille aamupalat ja kaikkia sillä lailla. Mutta kun ne ei osannut sanaakaan suomen kieltä, eikä minä venäjän kieltä, eikä muutakaan. Ja ne oli hirveän kovia puhumaan. Ja kun istuttiin siinä aamulla siinä ruokapöydässä, kun ne koko ajan puhuu keskenään. Ja minä olin siinä niin kuin neljäntenä, enkä ymmärtänyt sanaakaan. Ja kyllä se oli mulle kova paikka. Ja mä oon miettinyt, että miten Jumalan piti pysäyttää minut tällä lailla, että tuli Venäjältä asti piti tulla tämmöinen evankeliryhmä, joka sai mun mielenmuutoksen täydellisesti muuttumaan. Aamen. Seurassa enkelien kanssa.
sen puusta en nauttien syö. Isän kirkkaus loistelo lämmittävä, poissa on pelko kuolema yö. Kaikki ollaan yhtä suurta Jumalan perhettä, ja siitä kertoo tämä seuraava kappale, jonka nimi on Jumalan perhe. Ja tähän liittyy myös semmoinen syntytarina. Me tehtiin tämä kappale alun perin tuon Henna-Maria ja Miksaimman Janin kanssa maatanyysestäreiden tunnarikappaleeksi. Ja tämä sanotusidea lähti siitä, kun Jani oli nähnyt semmoisen unen, jossa hän oli ollut nukkumassa, ja sitten joku kaveri oli tullut herättämään. Ja sanoin, että Jani, herää, nyt lähdetään nopeasti. Ja sitten Jani oli noussut ylös ja lähtenyt sen kaverin kanssa ulos pihalle. Ja sitten oli lähtenyt juoksemaan semmoista suurta vuoren rinnettä ylöspäin. Ja ympäriltä oli kerääntynyt paljon muutakin porukkaa. Tosi paljon ihmisiä juoksi sinne vuoren rinnettä ylöspäin. Ja Jani vähän kyseli, että mihin me ollaan nyt menossa. Ja joku sanoi, että me ollaan menossa Jeesusta vastaan. Jeesus on tulossa takaisin. Ja aika mahtava uni ja aika mahtava ajatus, ja vielä mahtavampaa se, että Jeesus on kerran todella tulossa takaisin, ja me saadaan sitä yhtenä suurena Jumalan perheenä Kristuksen seurakuntana täällä odottaa. Ja siitä tosiaan lauletaan nyt tässä seuraavassa kappaleessa, Jumalan perhe. Näet hän nuo valot ympärillä.
ystävillä, jotka sarastusta odottaa. Sisko, tartu käteen, on aika mennä. Ei juosta, vihdoinkin koota yhteen tää perhe Jumalaan. Nyt juosta Jeesusta vastaan, ihan kaikki suuren nään jo koittavaan. Kohta on aamu. Nyt sinä, hyvä TV7 katsoja, voit tukea tämän telttakokoussarjan ohjelmien tuotantoa. Soita ruudussa näkyvään tukinumeroon, joka on 0600 100 77. Puhelun hinta on noin 10 euroa plus paikallisverkkomaksu. Voit antaa tukesi myös pankkitilin kautta. Tuen saajan Ristin tuki ry:n pankkitilin numero on FI 40 11 12 300 342 789. Muista viitenumero 101268. Kiitos sinulle antamastasi tuesta. Herra lahjasi siunaa. Kun Jumalan edessä kyselin, mitä tänään pitäisi täällä puhua, niin minulle vastattiin kyllä selkeästi, ja minä uskon, että tämä, mitä nyt aion tuoda esiin, on jotain sellaista, mikä on Jumalan tahto tässä kokouksessa esiin tuodakin. Ja mä luen tällaisen tekstin tähän pohjaksi, Luukas 8 ja 48. Tämä huipentuu tähän jakeiseen nämä tapahtumat, jossa eräs 12 vuotta vakavasti sairastanut nainen lähestyy Jeesusta ja koskettaa hänen rukousviittansa tupsua ja kokee heti, että Jumalan voima lähtee ja parantaa hänet. Ja nyt kun Jeesus puhuttelee tätä henkilöä, niin Jeesus sanoo hänelle siellä jakeessa 48, tyttäreni, uskosi on sinut pelastanut, mene rauhaan. Tänään mä ajattelin puhua uskosta, sillä suhteessamme Jumalaan uskolla on hyvin suuri merkitys. Usko esiintyy vain monella tasolla, hyvin moninaisesti. Ja on hyvin moninaisiin eri tarpeisiin tarkoitettu. Uskon kautta tapahtuu valtavia asioita. Joku voi lukea vaikka hebrealaiskirjeestä, missä on pitkä luettelo, mitä kaikkia uskon kautta entiset pyhät tekivät ja saivat kokea yliluonnollista Jumalan puuttumista asioihin. Minä käsittelen vain muutamia alueita tänään, missä usko on sellainen ratkaiseva tekijä, jolla päästään yhteyteen Jumalan armon ja Jumalan voiman kanssa. Ensinnäkin, kun puhutaan ihan siitä sielun pelastumisesta, joka tarkoittaa yksinkertaisesti sitä,
että ihminen pääsee Jumalan yhteyteen ja ihminen pääsee taivaskelpoiseksi. Niin uskolla on siihen suuri merkitys. Ja mitä ihmisen silloin täytyy uskoa, niin siitä minä muutamalla sanalla ensin. Ensinkin täytyy uskoa, että Jeesus on se, mikä hän sanookin. Jeesus on Jumalan poika. Jeesus tapasi kerran yhden ihmisen ja paransikin hänet. Ja tuo ihminen, henkilö, mies ei oikein tiennyt, kuka tämä Jeesus oli. Niin sitten kun he tapaavat uudelleen, niin täällä sanotaan näin, että kun hänet tavatessaan Jeesus sanoi hänelle, uskotko sinä Jumalan poikaan? Ja hän vastasi, että Herra, kuka hän on, että minä häneen uskoisin? Jeesus sanoi, sinä olet hänet nähnyt ja hän on se, joka sinun kanssasi puhuu. Toisin sanoen Jeesus sanoi, että hän itse on Jumalan poika. Ja sitten sanotaan, niin hän sanoi, Herra, minä uskon. Ja hän kumartaen rukoili häntä. Usko, että hän on Jumalan poika. Israelissa kun työtä tekee, niin keskeisin kysymys on osoittaa, että Jeesus on Jumalan poika. Koska se on siellä ongelmallinen asia ihmisille. Täällä suuri osa ihmisistä uskoo, että Jeesus on Jumalan poika, mutta silti he ei tee sen asian suhteen mitään. Mutta israelilainen, jos käsi tulee käsittämään, että Jeesus on Jumalan poika, hän myöskin lähtee seuraamaan sitä Jeesusta. Siinä on valtava ero. Nyt ensimmäinen asia on uskoa, että Jeesus on Jumalan poika. Toiseksi. Koska kaikki me olemme syntiä tehneet, täälläkin istuu tänään ja myöskin seisoo ainoastaan ihmisiä, jotka ovat syntiä tehneet. Täällä roomalaiskirjeen 3. luvussa yksi tutuimpia raamatun kohtia, kaikki ovat syntiä tehneet, ovat Jumalan kirkkautta vailla. Mitä se tarkoittaa, se Jumalan kirkkautta vailla? Tarkoittaa sitä, että eivät ole taivaskelpoisia itsessänsä. Mutta he saavat lahjaksi vanhurskauden hänen armostaan sen lunastuksen kautta, joka on Kristuksessa Jeesuksessa. Toisin sanoen sen ristin työn kautta, jonka Jeesus teki, jonka Jumala on asettanut armoistuimiksi. Ja sitten se tulee se asia ydin, uskon kautta hänen vereensä. Meidän täytyy uskoa. Jos me halutaan pelastua, ei ainoastaan sitä, että Jeesus on Jumalan poika, vaan se, mitä hän teki Golgatalla, kun hän vuodatti verensä. Ja tämä joskus on tosi vaikea uskoa. Kun ihminen on oikein oman syntinsä tunnossa, on vaikea uskoa, että tuo sovitusveri, jonka Jeesus vuodatti Golgatalla, suo lahjaksi sellaisen vanhurskauden, toisin sanoen Jumalalle kelpaavuuden, että se on ihan täydellinen. Me emme kukaan pelastu omien tekojemme kautta, emme omien hyvyytemme kautta, ei edes uskon elämämme kautta, että me ollaan niin hyviä uskovia, että me sen tähden pelastumme. Me pelastumme vain ja ainoastaan sen tähden, että Jeesus kuoli ristillä meidän tähtemme ja huusi tuo voittohuudon, se on täytetty. Minä olen täällä joka vuosi, kun ollut, niin aina tuonut tämän esiin, että kun Jeesus huusi, se on täytetty. Hän epäilemättä huusi sen aramean kielellä, koska hän huusi myös Eeli, Eeli, lama sabachthani, joka on arameaa, Jumalani, Jumalani, miksi hylkäsit minut? Arameaksi tämä, se on täytetty, on homes shallam. Ja se tarkoittaa, että kaikki on maksettu. Halleluja.
Koko syntivelka on täydellisesti maksettu. Ja nyt syntisen ihmisen, kun hän tulee Jeesuksen luokse, niin häneltä odotetaan, että hän uskon kautta hänen vereensä ottaa tämän vastaan. Minä olen monta kertaa ajatellut tätä asiaa sellaisen vanha-aikaisen vaan kautta. Minulle itselleni Jumala puhui aikanaan, kun olin sellainen nuori uskova ja horjuin tässä asiassa. Monta kertaa tunsin itseni niin mahdottoman epäonnistuneeksi ja huonoksi, niin kuin kyllä vieläkin. Mutta silloin minä en ollut oikein sisällä tässä sovitustyön armossa niin syvästi, että mä olisin aina osannut siihen tarttua. Ja Pyhä Henki kerran osoitti minulle ja sanoi, että kuvittele tämmöinen vaaka, missä on kaksi vaakakuppia. Lastaa siihen toiseen kuppiin kaikki syntisi, mitä ikinä olet tehnyt. Ja sehän painuu vakaasti alas silloin se vaan kuppi. Mutta pane siihen toiseen kuppiin Jeesuksen veri. Ja kysy itseltäsi, kumpi painaa enemmän Jumala edessä. Ja siksi se on armosta, että se on uskon kautta. Siihen ei voi lisätä mitään omaa tekoa. Se on vain ja ainoastaan tämä sovintoveri, joka tuottaa tämän. Tämä on vielä enemmän tämä lahja vanhurskaus kuin vain Jumalalle kelpaavuus. Se on siis, että Jumala lukee ihmisen ihan yhtä täydelliseksi kuin mitä Jeesus itse on. Ja se on jotain valtavaa. Täällä on mahdottoman vanhurskas mies teidän edessänne, koska minulla on lahja vanhurskaus Jeesuksen uskon kautta Jeesuksen vereen. Kiitos Jumalalle. Enempi ei voi olla enää Jumala edessä, sillä Jeesuksen työ on täydellinen. Älkäämme siis millään tavalla vähentäkö sitä, mitä Jeesus on tehnyt. Mutta vielä on asia, joka pitää meidän uskoa. Jeesus on Jumalan poika ja se, että Jeesuksen veri on tällainen, sen tuottaa meille tällaisen lahjan. Täällä sanotaan myöskin Roomalaiskirje 10 ja 9, jos sinä tunnustat suullasi Jeesuksen Herraksi ja sitten sanotaan, ja uskot sydämessäsi, että Jumala on hänet kuolleista herättänyt, niin sinä pelastut. Meidän tulee uskoa, että tuo Jeesus, joka ristillä kuoli, vuodatti verensä, hän elää tänään. Hän on noussut kuolleista, hän on voittanut kuoleman vallan. Hän istuu Isän oikealla puolella, ylösnouseena Herrana. Halleluja. Ja jos hän on voittanut kuoleman, omalla kohdallaan hän on voittanut sen myöskin meidän kohdallamme. Kiitos Jumalalle. Pelastava usko, siis tarvitaan nämä kolme asiaa. Kyllä näillä jo pelastuu, niin tässä selvästi lukeekin. Niin, sinä pelastut. Mutta sitten on olemassa vapauttavaa uskoa. Kun ihminen tulee uskoon, niin edessä on asioita, joiden pitäisi muuttua. Toisilla enempi ja toisilla vähempi. Pitäisi vapautua erilaisista syntitottumuksista. Jeesus siitä selvästi puhui Johanneksen evankeliumin 8. luvussa. Mä luen tästä jakeesta 31. Niin Jeesus sanoi niille juutalaisille, jotka uskoivat häneen. Huomatkaa. Niille, jotka uskoivat häneen. Jos te pysytte minun sanassani, niin te totisesti olette minun opetuslapsiani ja te tulette tuntemaan totuuden ja totuus on tekevä teidät vapaiksi. Ja sitten jakeessa 36, jos siis poika, Jumalan poika tekee teidät vapaiksi, niin te tulette todellisesti vapaiksi. Niille, jotka uskoivat häneen. Tämä ei ole aina ihan yksioikoista, kuulkaa. Ei aina ole niin helppo.
Ei se aina tapahdu käden käänteessäkään. Minä olen monta kertaa miettinyt, miksi joillain joku asiat, vapautumiset tapahtuu käden käänteessä ja toiset saa tahia vähän pitempään ennen kuin se voitto tulee. Tarvitaan uskoa Jeesuksen mahdollisuuksiin meidän omassa elämässämme. Kun Pietari oli kutsun edessä, niin hän sanoi Jeesukselle, mene pois minun tyköäni, sillä minä olen syntinen ihminen. Ajatelkaa. Mutta mitä Jeesus vastasi? Tule ja seuraa minua, minä teen teistä ihmisten kalastajia. Minä, se ratkaisevat sanat on, minä teen teistä. Jeesus lupaa tehdä meistä vapaita. Jeesus lupaa tehdä meistä jotain sellaista, mitä Jumala tahtoo meidän olevan. Kiitos Jumalalle. Ei se tarkoita, että me tuumme täydellisiksi, mutta jotain sellaista vapautta se kuitenkin on. Kerta kaikkiaan, joka siunaa. Kun itse olin tuon kutsun edessä, niin minä sanoin ihan samalla lailla kuin Pietarikin. Jeesus, kiitos tästä pelastuskutsusta, mutta en mä pysty tulemaan uskovaiseksi. Ja niin se takuulla olikin. Mutta Jeesus sanoi minulle silloin selvästi, älä sä siitä välitä, mikä sä nyt oot. Anna itses minulle juuri sellaisena kuin olet. Ei yhtään tarvi parannella. Ihan sellaisena kuin olet. Niin minä annan sinun syntisi anteeksi ja muutan sinut. Minä sanoin, että jos se noin on, niin tässä mä olen. Minä uskoin sen, mitä Jeesus sanoi. Minä uskoin, että Jeesuksella on tämä mahdollisuus. Minä uskoin, että Jeesus kykenee siihen. Ja minä sanoin, että tässä minä olen. Tee minusta mitä ikinä tahdot. Ja kuulkaa, minä en valehtele pätkääkään. Valtava voima laskeutui, kuulkaa, päästä varpaisiin asti meni läpi koko minun olemukseni. Ja tuntui, että mä nousen 20 senttiä siitä nojatuolista, missä satuin istumaan sillä hetkellä, kun kaikki synnit heitettiin sisäisestä maailmasta ja sai anteeksi. Ja kerta kaikkiaan mä tiesin, että nyt tuli sellainen voima, joka vapautti joka päivä juopon. Sinä iltana en mennyt kapakkaan. Menin himaan ja mulla oli jostain syystä jopa raamattu ja minä taisin lukea 3 evankeliumia yhtä ryttyä. Koska tämä oli muuttunut yhtäkkiä mielenkiintoiseksi kirjaksi. Halleluja. Sitten on myöskin tätä parantavaa uskoa. En voi siitäkään olla puhumatta, vaikka ei minulla mitään erikoisempaa parantamisen armolahjaa ole sen enempää kuin, että me kaikki voimme rukoilla sairaiden puolesta, aina niitä välillä paranee ja välillä ei. Mutta kuitenkin minua on puhuttanut täällä apostolin teot 14, eräs rampamies, joka oli jaloistaan rampa äitinsä kohdusta saakka, eikä ollut koskaan kävellyt. Hän kuuntelee Paavalin puhetta, ja kun Paavali loi katseensa häneen, niin sanotaan jotain kummallista. Näki hän hänellä olevan uskon, että hän voi terveeksi tulla. Ja hän sanoi suurella äänellä, siis Paavali, nouse pysty jaloillesi. Ja hän kavahti ylös ja käveli. Me nähdään tässä tapauksessa, että parannettavalla oli usko. Usko, että hän voi terveeksi tulla. Hän uskoi Jeesuksen mahdollisuuksiin, eikö niin? Mutta sitten Raamattu kertoo mielenkiintoisesti apostolien tekojen 3. luvussa,
että sinne temppelin portille tuotiin rampamies, joka kans oli äitinsä kohdusta asti ollut kävelemätön. Ja hän kerjäsi siellä. Ja hän pyytää apostoleilta rahaa, mutta Pietari sanoo, hopeaa ja kultaa ei minulla ole, mutta mitä minulla on, sitä minä sinulle annan. Jeesuksen Kristuksen nasaretilaisen nimessä nousee ja käy. Ja hän tarttui hänen oikeaan käteensä ja nosti hänet ylös. Ja heti hänen jalkansa ja nilkkansa vahvistuivat. Nyt me nähdään, että tällä rammalla miehellä ei niinkään ollut sitä uskoa. Mutta jollain toisella oli nimittäin Pietarilla. Ja kun ei kaveri nouse, niin hän vielä ojentaa kätensä ja nostaa ylös. Niin vankka usko oli Pietarilla. Ja silloin ne jalat vahvistuivat. Ja tuo mies lähti kävelemään. Kiitos Jumalalle. Nyt sitten, kun tätä asiaa tentataan Pietarilta, niin Raamattu sanoo näin, että Pietari vastaa, usko, jonka Jeesus vaikuttaa, on hänelle antanut hänen jäsentensä terveyden. Ei tämä ollut sitä, että Pietari pumppasi sitä uskoa jostain sielun syövereistään, että minä uskon. Vaan pyhä henki toi sen uskon hänen sisäiseen maailmaansa Jeesuksen lähettämänä, eikö niin? Hänellä oli yliluonnollinen usko, usko, jonka Jeesus vaikutti. Siinä se sairauden parantamisen armolahja piileekin. Ihmiselle tulee yliluonnollinen usko. Me tarvitsemme pyhää henkeä silloin, koska Raamattu sanoo, että pyhä henki on uskon henki. Eikö niin? Jos me olemme täynnä pyhää henkeä, niin Raamattu sanookin siellä esimerkiksi Stefanuksesta, hän oli täynnä Jumalan henkeä ja uskoa. Jos ihminen on täynnä Jumalan henkeä, hän on myös täynnä uskoa, koska henki on uskon henki. Kiitos Jumalalle. Viimeiseksi, Jumalan palveleminen edellyttää uskoa. Kun Jumala kutsuu meitä johonkin palvelutehtäväänsä, usein, jos se on oikein Jumalasta, se edellyttää meiltä uskoa. Meidän täytyy usein ottaa joku loikka ikään kuin tyhjän päälle. Ei Jumala useinkaan kutsu ihmisiä sillä tavalla, että kaikki on valmiiksi petattua, vaan me joudumme ikään kuin uskon varaan asiassa tai toisessa. Minut Jumala kutsui toisena päivänä siitä, kun tulin uskoon. Näin ilmestyksessä itseni saarnaamassa evankeliumia kotikokouksessa, jollaista en tiennyt olevan olemassakaan. Mä luulin, että puheita pidetään vaan kirkossa. 7 vuotta se poltti mun sisäisessä maailmassani, kuulkaa, niin mahdottomasti se kutsu, mutta Jumala ei antanut lupaa lähteä. Minä valmistuin ekonomiksi, minä olin konttoripäällikkönä yhdessä firmassa ja niin edelleen. Ja koko ajan mä tiesin, että tämä ei ole se, mitä Jumala haluaa mun lopulta tekevän. Sitten tulee se päivä, kuulkaa, mä muistan vieläkin sen päivän. Mä ajoin autolla Tampereella Viinikan ympyrän tuntumassa, kun Herran henki sanoi, että nyt lähde. Ja se oli niin kuin ajokorjaus pääsetty irti kettingistä, sepeli roiskuu vaan, kun meikäläinen lähti. Ja kuulkaa, se oli sen kaltaista, sitten se taloudellinen kannatus, että vuokran jälkeen jäi koko kuuksi 200 markkaa. Ja yksi saarnaveli sanoikin, että meinaatko sä elää pyhällä hengellä? Ja minä sanoin, että juuri sillä. Ja niin minä elinkin. Ei vaimo, ei ollut, oli pienet lapset kotona, ei ollut töissä. Täytyi loikata vaan.
ja uskoa, että Herra pitää huolen. Mutta kun mä tiesin, että on Jumalasta, niin ei mua se pelottanut. Täytyy muistaa, että Jumalan valtakunnan työssä täytyisi aina saada voittoja erilaisista taisteluista. Meillä on taistelu sieluvihollista vastaan ja kaikenlaista, että tämä olisi hedelmällistä tämä meidän työ. Niin Raamattu sanoi näin, kiitos olkoon Jumalan, joka antaa meille voiton meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen kautta. Sen tähden, rakkaat veljeni, olkaa lujat, järkähtämättömät, aina innokkaat Herran työssä, tietäen, että teidän vaivan näkönne ei ole turha Herrassa. Sitten usein ajattelemme, että ei musta ole mihinkään. Voi että mä oon tämänkin reissu aikana kuullut tämän virre. Ei musta ole mihinkään. On kuin moni on joskus lukenut Nalle Puhia. Käsi ylös. Muistaisi kukaan siellä sen aasin. Monilla on se aasi ihan usko. Ei minulle koskaan tapahdu mitään hyvää. Olkaa, Raamattu sanoo niin ihanasti. Tämmöinen luottamus, eli usko meillä on Kristuksen kautta Jumalaan. Ei niin, että meillä itsellämme olisi kykyä ajatella jotakin. Ajatelkaa, Paavalilla ei ollut kykyä edes ajatella jotakin. Ei ollut kykyä ajatella jotakin. Sinä, joka sanot, että ei mulla ole kykyä mihinkään, niin ajattele, ei ollut Paavalillakaan. Ei edes ajattelemiseen. Ikään kuin se tulisi meistä itsestämme, vaan se kyky, mikä meillä on, on Jumalasta, joka on tehnyt meidät kykeneviksi olemaan Uuden liiton palvelijoita. Halleluja. Jos Jumala johonkin kutsuu, niin hän kyvytkin antaa. Eiks niin, vaikka se tuntuisi kuin mahdottomalta, niin ei kun rohkeasti eteenpäin. Jumala antaa kyvyn. Halleluja. Ihan lopuksi käytännön kokemuksesta tällä alueella, niin kun olin siellä Israelissa, tutustuin sellaiseen lähetyspioneeriin kuin Kaarlo Syväntö, joka oli todellinen uskon sankari. Jumala eräänä päivänä ensinkin lähettää hänet Israeliin, joka ei ollut edes itsenäinen silloin, kun hän tulee sinne. Ja Kaarlo tottelee ja menee. Mutta kuulkaa, hän ei tiedä, mitä siellä pitäisi tehdä. Mutta hän menee sinne, koska Jumala kutsui hänet sinne. Ja sillä oli aivan määrätty tarkoitus, miksi hänen täytyy mennä jo silloin ennen itsenäistymistä. Sitten 10 vuotta hän kyselee Jumalalta. 10 vuotta hän poimii appelsiineja, rukoilee ja lukee sanaa ja taistelee Jumala edessä, että Herra, mitä mä teen täällä? 10 vuotta. Silloin Jumala puhuu hänelle, että rupeaa jakaa Raamattuja ilmaiseksi. Sellaisia hebrealaisia raamattuja, missä on vanha ja uusi testamentti. Jaat niitä ilmaiseksi. Mies, joka oli niin köyhä kuin kirkonrotta, joka hädit uski, jos omilla rahoilla olisi pitänyt ostaa, niin olisiko 10 raamattua pystynyt ostamaan. Mutta kun Jumala oli tässä takana ja se käsky oli Jumalalta, niin loppuvaiheessaan Kaarlo jakoi 30 000 kiloa raamattuja joka vuosi. Kokeilkaa, jos saatte aikaiseksi. Voi olla, että Eskoltakin rupesi rahat loppuun. Joo. Kuulkaa, se oli uskon mies. Ja uskalsi heittäytyä siihen, mihin Jumala hänet kutsui. Ja nyt siteerään häntä, kun olin hänen luonaan ja hän opetti minua. Hän sanoi,
jos on Jumalan kutsuma mies tai nainen. Siis on kutsu. Siitä kaikki lähtee. Joka alkaa tehdä Jumalan osoittamaa työtä. Sitä, mihin Jumala kutsuu. Ja tekee sitä sillä ajalla, kun Jumala on sen ajan antanut. Ja tekee sen siinä paikassa, minkä Jumala on osoittanut. Ja tekee sen Jumalan neuvomalla tavalla. Siellä aina toimii Jumala. Kyllä tallella on, kyllä tallella on, kyllä lapsille tallella.